No niin, morjesta. Tiistai-aamua tässä tuota niin. Tiistai-aamu askareita aloitellaan ja tuota, ohjelmassa on tuon terassin kaiteiden uusiminen. Eilen sitä aloitin sillä, että hain nämä puutavarat tuolta rautakaupasta ja illalla sitten vielä niin aloitin itse tämän kaiteenvaihtoprojektin sillä, että purin tosta niin tämän toisen päädyn jo. Nyt olisi tarkoitus tehdä uudet pystytolpat ja sitten tuota alkaa rakentaa vaan tuota itse kaidetta siihen. Terassi alle on tullut kerättyä kaikkea tarpeellista tässä. Tässä tuota niin vuosien saatossa, eikä niitä sieltä ikinä ole koskaan tarvittu, että siellä oli ränniä ja noita kattopeltien harja- ja räystäslistoja lähinnä. Joo, tuohon pitäisi tuota nyt uudet tolpat laittaa näihin. Tuosta sahasin tuon yhden poikki. Se täytyy sitä kaivaa vielä irti se pää. Ja sitten tästä otin tolpan irti. Ja syy miksi mä vaihan, niin nämä on tuota lahonneet jo melkoisesti. Tein nämä silloin 2000, olisiko se ollut 4, 5. Ja sitten en käyttänyt noissa itse kaiteessani painekyllästettyä, vaan ne meni ihan tuota, tai tuli tehtyä tuosta sahatavarasta, niin ne ei sitten kestäneet kuin sen 15 vuotta suurin piirtein. Siinä oli semmoinen, että kun ne maalattiin este kertaalle ja öljyvärillä silloin kun tehtiin tai kahteen kertaan siinä pohja ja pinta ja sitten uudelleen varmaan jonkun 5 vuoden päästä niin sen seuraavan maalauskerran jälkeen ne lahos ihan niin kuin hetkessä. Täällä on tää Mosse-projekti on paljastanut nyt lumealta näin niin kuin ihan tuota, se jäi nyt mulla syksyllä tähän vaiheeseen. Kitsasin tuolta pohjaa vähän sen tuolta ohjaamon puolelta, että muutenhan tää on todella hyvä, että tässä ei niinku täällä pohjassa ole hitsattavaa, mutta täällä kun tää on seissyt tuota, niin tuolla sallassa, niin varmaan 25 vuotta taivasalla, jos ei 30 vuotta. Niin se oli tuosta ohjaamon kohdalta oli sitten ruostunut ja siinä yhteydessä sitten niin otin vanhan pakoputken tietysti pois ja tilasin siihen Venäjältä uuden ja se pitää laittaa ton alle nyt samalla. Se oli pakko ottaa, kun hitsasi tuota pohjaa, niin se oli sinne tielle se vanha putki ja tuota, se oli sen verran huono jo, niin eihän siinä. Uusi putki Venäjältä kotiin toimitettuna muistaakseni 85 euroa. Se ei ollut sen kalliimpi. Tämähän on oikein vimosen päälle tuota niin mehiläisfarmari auto. Peilin lasi lähti syksyllä irti, se on tuolla hanskalokerossa. Hetkinen, katsotaas konehuoneeseen, mitä siellä näkyy. Onko se tuosta konepeittoja? Sieltähän löytyy tonni 500 tuota Pemarin kopio. Vähän on hapettunut talven aikana tuo venttiilikopan kanssa.
talvien aikana. Mitäs täältä löytyy? Ainakin se on tiukassa. No, ei se mitään. Vähän on vaeltunut. Otinko mä muuten syksyllä? Mä taisin itse asiassa ottaa siitä noin esteet alas. Täysin käyntikuntoinen ja ajokuntoinen. Valot toimii, vilkut toimii. Kaikki hallintalaitteet toimii, mitä autossa kuuluukin. Sitä on tarkoitus. Nyt pitää noin renkaat vaihtaa siihen. Uudet noin päällyrenkaat kumet siihen. Pitäisi ehtiä katsastaa sen nyt tänä kesänä, niin pääsisi sillä ajella. Tuolla mulla on yksi autoprojekti tuolla kesäkeittiön takana. Katoksessa ollut jo aika pitkään kanssa. Kello on nyt pikkusen yli 8 tiistai-aamu ja huhtikuun. Mikähän nyt on se? Olisiko 17 päivä? 16 päivä? Pakkasta on ihan pikkusen yöllä ollut. Täällä mulla on rättisitikka. Se on purettuna siihen. Mä otin sitä korin irti ja korjasin ton rungon. Sitten jätin se siihen vaiheeseen. Nostin vaan tuon korin paikalle ja siis se ei ole pultattu paikalle sillä lailla, vaan se on nostettu tuon rungon päälle. Ja ne mitä siellä on ne tavarat, niin ne on siellä auton sisässä, autoon kuuluvat. Kesäkeittiö on talven jäljiltä aika sotkunen, lähinnä siellä on vielä. Siellä on tuota tavaraa säilössä. Pöydät on tuolla ja se pitäisi siivota loppuun. Nostettiin tuo pöytä vaan ulos. Pöytä ja tuollainen puutarhan penkki. Jees, mutta tumutta. Siinä on mehiläiskehät odottaa lipeä keittoa. Mä oon niistä sulattanut vahat pois tuossa talvella ja tänne mä laitonkin jo tuota ton. Siinä on pari osastoa, mikä pitäisi desinfioida tuolla toholla, eli kaasulla. Täällä mulla on kehiä lisää, mikä on menossa tohon noin, tuohon tynnyriin. Siihen tulee lipeä vettä ja siinä ne täytyy keittää sitten. Keittää ja niin kuin desinfioidaan sillä lailla. Joo. Eikä siinä pitää alkaa noita kaiteita väsäämään tässä. Saapi kaiteet paikalle. Täällä on lumet nyt lähtenyt. Ihan tässä nyt on tässä talvella ajanut tässä pihalla traktorilla. Tai nyt tuossa keväällä ajan näitä hankia vähän se. Ajoin rikkiä. Sitten mulla oli halkumakone tuolla. Siirsin sen tuohon navetan eteen. Tuolla Redaltti on kans lähtökuopissa on siinä. Ei muuta kuin kylälle vaan. Pientä huoltoa siihen pitäisi sitten tehdä ennen kuin sillä pääsee. Pääsee totta puhuen liikenteessä, jos moottori laittaa paikalle. Sen jälkeen kyllä.
Sen jälkeen kyllä ei mitään ongelmia. Se on siinä ollut, joutunut olemaan nyt kalalle. Ja pellohan mä tuossa äesti viikonloppuna, niin tuon mansikkamaanpilastolle perustaa. Setorilla kävin siinä äestämässä, että kyllä kivasti meni tällä tuo pelloäestys, että tommosella äkeellä jousipiikki äes. Mä en tämän merkkiä, mä en tiedä mikä tää on. Tämähän on varmaan tuolta, voisiko olla jo 70-luvulta. Täysin toimiva, yhtään piikkiä ei ole poikkia. Äes on varmaan 70-luvulta ja sitten raktori on 80-luvulta. Hyvinhän ne pel, ei mitään. Täysin toimivia vehkeitä. Tämmössä pienessä pienviljelyssä, mitä tässä harrastanne, niin ihan ne on kyllä niin hyviä, että ei parempia kaipaa. Täällä mulla on Fiskarsin kaksisiipiset aurat. En tiedä, pitäisikö tuonne pelto kääntää, satoi minkä mä äestin vielä, niin saisi vähän syvempää sitten käännettyä. Siinä on voikukkaa, siinä on siellä juuri ja tuossa tuohon vanha kivitalikko. Kivitalikko. Sitten mulla on tommonen takakauha, millä mä pystyn siirtämään vaikka maata tai mitä nyt milloinkin on tarve siirrellä. Tää on Valtraville niin valmistusvuosi on siinä, niin 76. Valmistusnumero on 187. Alavuuden Tehdas Oy. Todella kätevä vehe, että se nostaa niinku ylös ja sitten se kippaa automaattisesti. Se on hyvä. Joo. Tuossa pari kuusta kaadoin, niin tein ne haloiksi sitten ja siinä on 900 saappi pakoputken vaihdossa. Joo, täällä on tää, mä oon laittanut tätä hirsipuolen rakentamista nyt eteenpäin vienyt ja tähän mä tein nyt välikaton tein tonne, niin levytin sen, sinne päälle tulee villat. Tuosta menee raput ylös sitten, tuosta aukosta. Tää on edennyt ja sen verran sai aikaiseksi, että pudotin yhden 6 metrin lankun tuosta ikkunasta läpi. Nostin tuonne ylös lankkua, niin se lipes käsistä ja tuli suoraan sitten tuosta ikkunan läpi tähän pihalle. Siinä oli aika kivasti tuossa nurmikolla lasisirpaleita. Siinä tunti vierähti, kun mä niitä keräilin. Joo, mutta ei tästä kummempaa. Mä jatkan terassihommaa. Palaillaan. Morjes.